Tällä kertaa Elitonin sisäkierteinen pallo Paunio. Ja sitten Popovicin paikka. Popovic rimaan! Lähellä on KuPSin maali, kun Jasse Tuominen vasurilla niukasti yli. Anton Popovic todella lähellä maalin tekoa kauden ensimmäisessä ottelussa. Gabriel Bispo, kaksi maalia. Nyt tulee sitten Janssenilta harha syöttö. Bispon paikka ja Paunio nollaa. Loistava torjunta Roope Pauniolta, mutta Honka on nyt muutaman kerran kyllä jo. Ohittaa Janssenin, että toiselle puolelle upean pallon Eliton Junior. Nyt nousee Oksanen ja Bispo boksiin. Ja Bispolle maali lähtee ja nyt se menee sisään. Nyt se menee Ville Kosken jaloista sisään ja KuPS saa sen nopean avausmaalin. Tämä osuma on herättämässä vielä mestaruustaistelua uudestaan liekkeihin. Ai paikamoinen alku kyllä tälle sunnuntaine toisiksi viimeiselle kierrokselle. KuPS 1-0 johtoon useiden yritysten jälkeen. Nyt tulee onnistuminen. Näin tulee Honka, Jere Menkko. Keskitysboksiin Wurtz Saksarilla ohi. Siinä on nyt sitten melkoinen yritys Johannes Wurtzilta heti perään. Jos siitä olisi Wurtz Saksari painanut sisään, niin se olisi kyllä tappanut aika hyvin kaiken kiiman, mitä Kuopiossa jo ehdittiin aistia. Ja Vepsulta. Sitä ei välttämättä kuopiolaisyleisöllä kuitenkaan liikaa ollut sitä uskoa. Nyt sitä varmasti on huomattavasti enemmän. Jasse Tuominen. Tuominen nostaa linjan taakse, Liittonen. Ei pääse tästä läpi, mutta pääsee murtautumaan vaarallisesti. Jasse Tuominen! Upea laukaus! KuPS johtaa 2-0! Aivan mieletön pommi Jasse Tuomiselta! Kuopion palloseura on tekemässä jotain sairasta tällä hetkellä. Jasse Tuominen täräyttää KuPSin kahden maalin karkumatkalle. Ja se on yksi kauden komeimpia maaleja. Aivan loistava laukaus Jasse Tuomiselta. Kimposi sisään ja 2-0 maalissa häikäisevä työ. Ensin tilanteen käynnistäjänä ja katsokaa tuota Kraidelin syöttöä, herran pieksut. Eliton. Tuominen jättää kantapäällä, Vidieskuk, Hämäläinen keskittää ja seuraava paikka pallo maalin katolle, Gabriel Bispo yrittämässä. Vidieskuk, Popovic, Bispo, Hernandez voittaa kamppailun, Bispo jää nyt tuskissaan kentän pintaan, Honka hyökkää, Laine tulee oikealta, Wurtz menee maalia kohti, Wurtz pääsee yrittämään, mutta vasemman jalan viimeistelyyritys. Jere Menkko pistää pallon laitaan ja Matias Ralelle. Keskityspaikka. Rale nostaa pallon boksiin. KuPSin purku jää vaillinaiseksi. Laine. Tuominen pääsee kuitenkin väliin. Tuplaus on Laineella vastassa. Pääseekö sieltä välistä puikkaamaan? Kyllä tulee. Lauri Laine kahden pelaajan ohi edelleen maalin eteen. Ja sitten Ville Kosken paikka, mutta laukaus ohi. Ja siihen saa vielä kotijoukkueen puolustusjalkoja väliin. Pitäisi voittaa kolmella maalilla HJK vieraissa, niin se on kyllä, tuntuu liian karulta lähtöasetelmalta. Jere Menkko laukaa pallon maaliin! Roman Jere Menkko kaventaa 2-1! Ja jos alku oli KuPSilta satumainen, niin nyt tulee sitten musta minuutti! Ensin Vaasassa ja heti perään täällä Kuopiossa Roman Jere Menkko 2-1. Upea laukaus Roman Jeremenkolta. Kauden toinen maali. Ja se on nyt ensimmäinen pelitilanne maali. Roman Jeremenkolle Honka paidassa. Tyylikäs kaukolaukaus. Muuten vaaditaan 4 voittoa, kun Miettinen Kraidel lähellä on Jeremenko päästä. Edelleen on tilanne päällä, mutta Miettinen selvittää. Ei vaihtoja tauolla, Clinton Antwi. Puolen vaihto tulee nyt hyvin Jasse Tuomiselle. Tuominen hakee suoraan, Roope Paunio torjuu. Tuominen tulee itse väkisin tuohon kakkospalloon. Vidieskuk, Tuominen. Jasse Tuominen on kyllä päättänyt, että hän ratkoo tänään vaikka itse. Wurtz
yritti hankkia siitä heittoa tai vaparia, ei onnistu kummassakaan. Eli tonne Vidieskuk menee nurin ja rangaistuspotku KuPSille. Aksel Vidieskuk hankkii rankkari. Roope Paunio näyttää, että hän tulee palloon ja on epäuskoisena tähän tuomioon. Vidieskuk vastaan Paunio. Aksel Vidieskuk upottaa pallon sisään. KuPS johtaa 3-1. Se on jälleen kahden maalin karkumatkalla. Ja totta kai KuPS saa tästä lisää. Lisää raivoa, lisää voimaa, lisää nälkää siihen omaan jahtiinsa. Se saa tällekin jaksolle hyvän alun. Ja nyt sitten kinastellaan tuosta pallosta vielä ihan tosissaan. Joku tässä Kuopion väriareenassa sopii kyllä Lauri Laineelle, hänen peliinsä. Janssenin tiputus, mutta Wurz ei kuitenkaan palloa pääse. Sitten Bispo, nyt Hernandez rikko ja se Tuominen hyökkää. Bispo tulee myös ulkopuolelta mukaan. Elitonin paikka Paunion torjunnasta, pallo kuitenkin ohi maalista. Klesio nyt vasemmalta, puolen vaihto, Jeremenko. Yksi maali tänään. Tästä hakee toista! Onpa hieno laukaus, mutta Kreidel venyttää. Häkellyttävä potkutekniikka on Roman Jeremenkolla ja se laukaus oli painumassa etuilla nurkkaan. Ja näin pääsee Hämäläinen nousemaan nyt oikealta. Taneli Hämäläinen kiitää laitaa pitkin ylöspäin. Mikä on Hämäläisen ratkaisu? Se on keskitys taka-alueelle. Paunio haparoi! Ja Bispo menee nurin. Lopes pyytää palloa, Krebs syöttää Laineelle. Laine, nyt Lopesille. Lopes, keskitys, äijällä puskee niukasti takanurkasta yli. Hyvä hyökkäys jälleen Hongalta, eikä se kaukana ole, että siitä 3 tarvitaan, eli KuPS tarvitsee 2, tai sitten se tarvitsee Vepsulta lisää maaleja. Nyt tulee Jake Jervis. Jervis eliittoinen antaa pallon mennä Bispolle, joka laukoo suoraan. Bispo puskee Hämäläiselle. Hämäläinen alaspäin, Bispo. Popovits lähtee nyt omaan nousuunsa. Popovits maalin eteen! Miten ei Jervis saa tuosta runnottua palloa sisään? Siinä taitaa olla jo ennen kuin pallo tulee Jervisin kohdalle joku kosketus. Jervis keskustaan. Dahlström vähän louhikkoinen haltuunotto. Eliton virittää kaukaa, hyvä laukaus, mutta hieno torjunta Roope Pauniolta. Se on hyvä torjunta Pauniolta. Dahlström pääty rajalta. Syöttö takaviistoon on hyvä. Hämäläinen pääty rajalta vielä. Nosto maalin edustalle. Lähellä on, ettei mene sisään suoraan. Edelleen tilanne jatkuu. Hämäläinen todella lähellä tehdä KuPSille neljännen. Jervis keskittää. Kenelle tulee pallo? Popovits, seuraava laukaus uudestaan ja yli menee. Kyllä Anton Popovitsia nyt koetellaan. Hänellä on niitä saumoja ollut tänään jo aika monta. Tähän päättyy tämä ottelu. KuPS voittaa 3-1 ja varmistaa vähintäänkin kakkossijanne. Hongalle tappio on nyt jo 4. peräkkäinen. Joten kun europlayereita kohti Honka etenee, niin ei tässä kyllä kovinkaan häävissä iskussa Honka sinne tule. Ainakaan tällä hetkellä, toki heilläkin on vielä se yksi ottelu mestaruussarjassa jäljellä. Interiä vastaan. Vaasan palloseura tekee maalin juuri tällä hetkellä. Vepsu tekee maalin ja KuPSin mestaruussauma säilyy sittenkin elossa. Uskomatonta, ja kuopiolaiskannattajat näkevät myöskin puhelimistaan tilanteen. Ja vielä KuPSin sauma säilyy sittenkin elossa. Uskomaton loppu. Uskomaton loppu. Ja näin saamme sittenkin sen huikean lopetuksen mestaruussarjalla, jossa KuPSilla on kuitenkin kaikki omissa käsissään.